Moi. Moi, Pepe. Moi. Elikkä tänään me mennään ruokakauppaan. Mun piti sanoa ihan sama. Eikä tänään me mennään ruokakauppaan. Ja äsken alkoi ihan jees, mutta joo, meillä on tämmönen kiva skootteri tossa. Se on mun skootteri. Okidoki. No, mennäänpäs nyt skootterin kyytiin. Mä ajan. Mä menen tänne. Katon tähän. Jei. Okei. Mennään nyt sinne ruokakauppaan. Ui, täällä on tunnelissa tosi pimeetä. Tuut ylös tunnelistista äsken. Ja joo. Me ollaan kohta ruokakaupan pihalla. Taas tunneli, mikä menee ylös, just joo. Pysäköitin nyt tähän kahvilan vielä. Tuuks te? Joo, tullaan. Voisitko laittaa sen lukkoon? Joo, tsk. Minä nyt vaan. Oota vähän ostoskäylyt. Mä voin hakea. Noniin. Mennään vaikka ostamaan. Täältä ostetaan jäätelöä. Vaikka tämmönen. Kuinka paljon meitä on? YK4. Ja vielä yksi. Näin. Nyt on jätski. Sitten vaikka näitä meillä kaikki nämä simalonit. Pitää vaikka silakkaa. Sitten